tippu. No niin, alko. Tänään näimme huonon ihmeitä. Ei oo venä, ei sittenkään venä. No niin, alko. Tänään näimme huonon ihmeitä. Olemme seuranneet jo pari kertaa tässä kyseistä lintua, jonka nimi on Runkutiainen. Haluaisimme nähdä nyt hänen raiskausefektiään. Ahaa, tuolla se jo näkyy. Hän on nimittäin syömässä. Hän syö paliksen munia. En tarkoita mitään munamunia, vaan ihan, no sanoisinko, kiveksiä. Nyt haluamme haastatella, koska hän on tullut lähetykseen. Tässä on Jeesuutisesta päivää. Tuolla on Runkutiainen. Runkutiainen. Mene katsomaan. Siinä